Vatjalaiset olivat aikoinaan aika iso ryhmä. Kyllä. Tästä voi päättää siitäkin, että kokonainen iso viidennes oli saanut vatjalaisten mukaan nimityksen, eli Vatjan viidennes, joka ulottui tuonne Joensuun seudulle. Voternas femtedel kom till under slutskedet av Novgorods storhetstid, då området delades i 5 län. Sedan på 1600-talet kom alltså Jakob de la Gardie och svenskarna, och med dem den lutherska kyrkan. Detta gjorde att en del av befolkningen flyttade. Ja siinä tapahtui, sanoa Enkerin maan todellinen luhistuminen. Ja silloin alkoi myöskin tämä Suomen puolelta äyrämöisten ja savakkojen liike, uusi siirtolaisuus itäisestä Suomesta, Savosta ja Kannaksen puolelta autioituneelle Enkerinmaalle, jossa siis voi sanoa yli puolet väestöstä oli hävinnyt pois. No ensinnäkin inkeriläiset menivät sinne vapaaehtoisesti. Että se oli vapaaehtoista muuttoa, johon kannustivat verohelpotukset ja sitten jotkut lähtivät jopa rötöksiään karkuun ja leveämpi leipä, koska siellä nyt oli paremmat nämä pellot ja viljelysmaat kuin kivisessä Savossa. Kun tultiin 1700-luvun alkuun ja kun Pietari päätti hinnalla millä hyvänsä, ja hinnallahan ei ollut väliä, saada tämä Inkerinmaa takaisin, niin Ruotsi menetti siinä yhteydessä hyvin paljon, mutta väestö jäi sinne. Että oikeastaan sen aikaisten rauhansopimusten mukaisesti, siis koko keskiaika keskiajalla dominoi sellainen käsitys, että valloitetun maan väestö jää. Alussahan se on täytynyt olla niin, että venäläisten pääkaupunki sijaitsi keskellä suomalaisasutusta. Kyllä, suomalaisten kylien paikallehan se nousi ja näkyy se paikan nimistössäkin. Ja siinä tietenkin Pietarin rakentaminen sinänsä oli se kammottava vaihe. Paljon ihmisiä kuoli. Niin inkein suomalaisia kuin sitten Suomestakin värvättyjä suomalaisia. Että kyllähän se väite, että Pietari on pystytetty suomalaisten luille, niin osittain piti paikassa. Se oli yksi kauhea rasite, se rakentamisvelvollisuus muun orjuuden ohella. Siellä Nevan suistossa on ollut kymmeniä kalastajakyliä ja Nevan linna rakennettiin jossain vaiheessa ja sitten kun Pietaria ruvettiin rakentamaan, niin sitten kylän jälkeen niin sulautui siihen, tai jopa hävitettiin varmaan osittain, niin siihen suurkaupunkiin ne hukkuivat ja katosivat. Jotkut paikan nimet edelleenkin muistuttaa suomalaisuudesta, että muun muassa metron asema Aftava, jotkut luulee, että se jostakin on sanasta auto, mutta se on tietojeni mukaan sanasta autio ja monta muuta tällaista. Tämä kärsimystarina ja kärsimyshistoria on aika keskeinen osa tätä inkeriläisenä olemista, että se niin kuin tulee esiin, kun kaksi inkeriläistä kohtaavat toisensa, niin sitten aletaan muistella näitä vaikeita aikoja, mutta kyllähän sitten kun tarkemmin lukee ja kuuntelee, niin onhan se elämä ollut kaikkea muutakin kuin kärsimystä, että jos katsoo jo ihan näitä vanhoja runoja, niin siellähän on laulettu ja pidetty hauskaa ja leikitty, urheiltu, tanssittu.
häitä vietettiin sellainen, että morsiilla oli kaaset, salkki kaase, sitten tyttöystäviä pyydettiin mukaan. Niin monta kun poika pyysi puhemiehiä, niin paljon tyttö pyysi kaaseita. Sulhasen kotitalon edessä sitten oli tehty maantielle portti havunoksista ja koristettu kauniilla silkkisillä kaulaliinoilla se portti. Siinä oli pöytä, pikkuinen pöytä sitten portilla viety ja siinä oli pullo juomista. Joskus oli viiniä, mutta useimmiten silloin vain mehua. Sitten kun ne ajoi lujaa vauhtia, niin 2 riskiä miestä 2 puolen tietä hyppäsi hevosen suupieliin ja pysäytti siinä portilla hevoset ja siinä piti ottaa se ensimmäinen ryyppy. Juotiin ja syötiin ja sen jälkeen illalla oli sitten jossain tanssit. Ja seuraavana päivänä sitten oli emännän nostajaiset. Se on tavallisesti se sulhasen äiti. Kun nostettiin emäksi, Minjan piti kuunnella mitä emäntä, Minjakin piti kutsua äitiksi mummoa. Tai kehotettiin kutsumaan ainakin. No, juhlat kesti monta päivää. No 2 päivää tavallisesti. Ja toinen päivä oli se emännän nostajaiset. Meillä Keltossa muualla sanoo, että piti enemmänkin, pitempikin häitä, mutta meillä se oli tavallisesti 2 päivää. Siellä sitten syntyi mielenkiintoisia ryhmiä, kuten nämä hyppäjät esimerkiksi. Joo, se oli siellä Keski-Inkerissä. Se on aivan niin kuin erikoinen lahkonsa, jota on aika vähän tutkittu. Ketä mä näen? Terve, pyhä sukala! Terve, suku, valituitena lastenluku. Terve teille, veljeni, ja sisaret rakkaani. Terve teille, yhteisö, toivon minä syytämme tällä Tässä oli kyse tämmöisestä hurmosliikkeestä, joka ei kirkolle ollut oikein tämmöiselle organisoidulle kirkkoa hyväksynyt eikä papistoa, vaan se pitti itse laulunsa ja tämä hyppäjänimike tulee siinä, että vaippuivat sitten tämmöiseen transsiin. Ja kun he lauloivat, niin maa tömisi naapurikylässäkin, että siitä sitten tämä nimike tulee. Kantanut heitän toimensa ja työnsä hetelmä kantanut, mutta uusi päivä koittaa, Herra seisoo rannalla, mutta uusi päivä koittaa, Herra seisoo rannalla. Oli Jeesus kerran siellä öljymäellä opetus lapsinensakaan. He katselivat sen kauneutta Jerusalemin loistoa. He katselivat... Under slutet av 1800-talet bebodde över 200 000 Östersjöfinnar Ingermanland. De ingermanländare som invandrade från Savolax och Karelen på 1600-talet hade bevarat sitt språk och sin kultur på grund av att de var lutheraner och därför inte assimilerades med ryssarna. Däremot hade voterna och ingrarna redan till stor del förryskats. 1900-luvun alussa inkerikkoja oli jotain 20 000 ja vatilaisia 700-800. Nythän tällä hetkellä nämä määrät on romahtanut, että inkerikkoja on noin 200 ja vatilaisia Tartosta saadun tiedon mukaan 7 äidinkielenään puhuvaa, että ei kovin monta. Yksin tänne joku männe, mutta varakko kyllä se on, a kelle männe istumaan. Kaikki ovat kuulleet. A minä vielä 21 vuotta, aina itseksen kerron, perkeleen maille minä on tänne vielä jäänyt elämään. Jumala korjaisi. A sit itseksen sanoo, että kun on hyvä elää paraikko, että näin pahasti eloa, a kun paraikko on hyvä elää. Hyvä on elää paraikko. Pensi maksetaan, ruokaa on kaikenlaista. Alet söin, sammalt söin, munan korlon söin, nämä
mitä näitä heinikkoja, kaikki näitä söimme sota-aikaan. Mitäs teet? Kaikki pahaa silloin tulemme nähneet. Ainoa mä vielä eloissa. Nyt väillä on, kun hyvä elää tokko jo mitään päin. De sista votarna bor i 3 byar i Laukaanlahti. De känner sig hotade av utvecklingen. Deras museum har inom en kort tid brunnit 2 gånger. Bara några forskare från Finland och Estland har intresserat sig för deras öde. I Laukaanlahti byggs jättehamnen Osluga och vid hamnen ska byggas en stad som troligtvis jämnar votarnas byar med marken. Kaikki pelkäävät, että syökö se satama pois kotikylää. Kylää ei pureta pois paikalta. Se on luvattu. Meillä Venäjällä on tullut tavaksi semmoista, että jos viranomaiset lupaavat jotain, siis kohta tehdään päinvastoin. Sataman raja on noin kilometrissä kylästä päästä. Это, конечно, реальная угроза, и мы всячески боремся против того, чтобы нашу деревню сохранить как заповедную зону, и все-таки, чтобы здесь был какой-то музей в виде усадьбы Вудской, где мы могли бы говорить об этой культуре. Sitä tänä kirjoisia kinossa nivittää nuoristo tämittäät jo ja meitä jo vähän jääviä. Se kieli nyt on jo. Minä lugan nivittää. Pajattomat ei jo evät niinku neisem nooret. A vot niinku kulttuuru sene niinku meie kõik elo, kui myy elemme, võib-olla see jääb niinku ellu, nii. Vähän sitä. No paraku koulus vähän se tuus on, lapset. Не верьте в эти сказки, стоим мы перед вами, потомки гордых ватов, и снова говорим, что память об Атланте, стране чудесных ватов, нам сохранили предки, мы благодарны им. Их доблестью и честью, их смелостью и силой гордимся мы по праву, и пусть идут года. Нет, не исчезнут Вадя, как Нестерова Одру. Мы повторяем снова. Нас много, смерть одна, всех не возьмет она. A paraku veel meitä veel siit veie veel meneme, viskata meneme ju tulla siin peab linnalla. Niin. Vot nii, aga kuhu me? Ja ohto, me olime seal olime. Iga kõhta meid nagu saadati jään. No, ta mida leeb. Võib-olla ei lee mida leeb. Mutta ta leeb. Tahota teha. No se... Port leeb nii, leebi elamakusa. Portti on jo linna. Mitä siinä leebetään? Kenki se päässä niissä? Meillä ei ole. Tuoma rahvassa. Meitä vart neitä portti jo linnoita. Se peab jo государство mikä. No niin. Tervisen ei ole. Männömassina tehdä mööt parahoti huuta. Tytöihelmet helisöt, poika antaa suuda. Enää tiedä teille mitään laulua. Minä nousen pahaseen laulun laulamaan teille.